Vaihdetaan etupyörän laakeri. Käytännössä tapahtuu niin, että otetaan kapseli irti. Löysätään valmiiksi, kun rengas on alhaalla, niin toi akselin mutteri. Ja sitten me saadaan se helposti irti kun rengas on otettu pois. Pikkasen mä ruiskautan aina vähän liukastetta siihen, niin lähtee vähän helppo. 32 millinen hylsy. Sieltä löytyy oikea kohta. Näin. Enempää ei tarvi ottaa, se lähtee tosi kevyesti sen jälkeen. Sitten mä tykkään löysätä jo valmiiksi noin renkaan pultit, niin on helppo ottaa sit irti kokonaan, kun auton on nostanut ylös. Sitten tunkataan ja tuolta löytyi tunkille paikka. En oo jaksanut semmosia kiekkoja hommata. Tän saa pienen tunkin osumaan tuohon nostokohtaan ihan hyvin ilmankin. No, sitten ikinä ei voi tunkkiin vaan luottaa, niin mä laitan tänne aina muutaman palikan alle, niin että varmasti sitten otetaan vaan mutterit irti täältä. Ja sitten tarvii ottaa irti tää jarrusatula, jarrulevy, niin sitten päästään ottaa se laakeri sieltä irti, joka siellä on takana. Tää lähtee 2 pultilla tää jarrusatula tuolta takapuolelta. Joku näppärä räikkä varsi vaan. Ja mun mielestä ne on torkseja 18 millisiä, mutta lähtee myös tämmöisellä 15 millin tavallisella hylsyllä, se menee siihen ympärille aika hyvin. Ensimmäinen, sitten se ylempi. Mutta otetaan sitä ennen vielä toi 10 millin pultti irti, joka pitää tätä jarruletkua oikeassa paikassa, niin ei jää roikkumaan tuohon jarruletkun varaan tää jarrusatula. Ja tässähän ei mitään sähköä oo. Takajarruissa on sähköinen käsijarru, niin siellä on semmonen liitin, mikä pitää ottaa aika irti. Ja et se laittaa semmoiseen hinaustilaan tää auto, että se on niinku irti. Muutenhan se puristaa koko ajan kiinni tuolla takana. Mutta edessä ei oo mitään semmoista. Nyt mä otin irti tän jarruletkun pidikkeen, niin sitten saadaan tää jarrusatula pois tästä. No, siinä oli toinen. Ja sitten tää satula lähtee tästä levyn ympäriltä vaan näin. Voidaan laittaa nojaamaan tuohon maahan. Jarrulevy lähtee sitten taas 10 millin pultilla. Täällä on yksi pultti, joka pitää sitä. Se ei yleensä hirveän tiukalla ole. Se vaan varmistaa, että toi jarrulevy pysyy tuossa laakerissa kiinni. No, me saadaan jarrulevy irti tuosta. Ja siinä on sitten meidän laakeri.
Tää on aika painava, on varovainen, kun otat sen tosta. No, laakeri on nyt kiinni 3 pultilla tuolta takapuolelta. Ne on ihan tavallisia 18 mm pultteja, 18 mm hylsyllä lähtee irti. Mutta tosi hankalassa asennossa, kun täällä on tää olkavarsi, jonka vähän siellä niinku sisällä ne on, niin siihen on hyvä käyttää tämmöstä niveljatkoa, joka kääntyy. Et kun sä saat sen hylsyn sinne pulttiin, niin sulla voi olla vähän vinoasennossa toi räikkä, kun sä käännät sitä auki. Ja noita pikkasen taas kostutetaan tosta. Nää on aika ruosteessa, kun rapa lentää aina täällä, niin jotta saadaan ne auki kierteiltä hyvin. Ja tuolla tällä puolella. Noin. Hyvä. Kun me löysättiin tää akselimutteri, niin tää on tosi kevyt pyörittää auki. Ja itse asiassa kun tän ottaa irti, niin silloin toi vetoakseli käytännössä pääsisi vapaasti työntymään pois tästä rengaslaakerin sisältä. Eli tää lukitsee sen vetoakselin kiinni tähän laakeriin ja sitten pääsee rengas pyörimään. Ilman tätä voisi vetäytyä ulos tää koko renkaan tää asetelma. Ja nyt kun me halutaan laakeri pois, niin meidän pitää työntää vähän sitä vetoakselia tuonne sisäänpäin. Ja joillain on semmonen erillinen 32 mm sen hysylle sopiva tämmönen mutteri tähän, jonka laittaa päälle. Ja sitten rupeaa sitä takomaan moskalla niin, että pikkuhiljaa se painuu sisälle se akselin pää. Mä oon tehnyt sellainen, että kun mä en arastele mun hylsyä, mua ei kiinnosta ihan sama vaikka se olisi lommoilla, toimii kuitenkin. No sit jos mä laitan tän tähän suojaksi ja rupean tätä koputtaa, niin tämähän lentää irti, kun se on niin kevyesti. Niin mä kekkasin, että mä laitan 2 kierrosta ilmastointiteippiä tuohon varsinaisen akselimutterin ympärille. Niin sit sen saa napakasti painettua tuon hylsyn tähän paikalleen ja lyötyä sillä lyöntivälineellä. Näin. Siitä tuli nyt tommonen vähän tiiviste siihen ympärille ja sitten tää painetaan tohon. Sitten se pysyy siinä, kun mä naputtelen. Pyöritetään kierteille ihan pitkästi niin, että varmasti ne kierteet ei mene rikki, vaan se on niillä kaikilla jengoilla tää mutteri. Lyöntiväline, millä mä koputan tohon, niin mä saan sen akselin työnnettyä tonne sisäänpäin. Sen jälkeen mä otan nämä 3 pulttia tuolta takapuolelta auki ja saa vedettyä sen laakerin pois. Sehän meni sisäänpäin. Saatiin sisälle sitä ja aika kova meteli kuuluu. No nyt se nivel ja räikkä ja 18 mm avain, niin mä rupean avaamaan näitä 3 pulttia, mitkä pitää tätä laakeria asetella. Ensimmäinen. Ja 3. Ne on kaikki irti. Käytännössä tää ei nyt ole millään kiinni enää tässä autossa tää rengaslaakeri, pyörälaakeri, vaan se on pelkästään ton akselin niin kuin tapin ympärillä. Pikkasen tiukassa.
Otetaan tuosta hanskat käteen ja vähän nitkutellaan ja joudun varmaan lyömään sitä vielä vähän tuolla moskalla. Näin. Sieltä se lähti irti. Tuolla on tommoset hampaat, jotka on tämän vetoakselin hampaiden ympärillä, niin ne pysyy siellä kiinni tiukasti. Ja kun moottori pyörittää tuota akselia, niin se tiukasti pitää kiinni tästä ja sitten pyörittää tätä rengasta ja laakeria. Semmonen kevyt kohina kuuluu tästä. Ei pitäisi kuulua yhtään mitään. Eli olikin aika vaihtaa. Täällä on mulla uusi. On Autodocin alennusmyynnistä hankittu. Hävyttömän edullisesti 34 €. Mä ajattelin, että mä vaihan 3 tämmöstä halpaa samalla hinnalla kun ostan yhden kalliin. Niin tää kun ei ole mahdottoman vaikea homma, niin järkevämpi näin. No sitten tänne kertyy kaikkea shaibaa, niin mä putsaan ne pois ja laitan vähän rasvaa tänne, että toi uusi menee mukavasti tuohon paikalle. Niin sit vaan kasataan sama juttu. Ja sitten mä otan tämmösellä terällä pikkasen raaputan vielä tosta. No, vähän ruostetta tossa akselin päässä, niin otetaan niitä, harjataan pikkasen pois. Menee se mutteri helpommin paikalleen ja ei sitten ruostu kiinni, kans sen saa irti äsken. Tosta vähän rasvaa tohon akselin näihin hampaisiin, niin työntyy kivasti toi laakeri sitten paikalleen. Noin. Tarvitko tuohon alkuun laittaa, se sitten levittyy tonne joka paikka. Ja sitten mä laitan tämmöstä kosteutta hylkivää ja ruostumista ehkäisevää vaseliinia tänne ulkokehän niin sisäpuolelle. Niin ei vesi tunkeudu tänne ja ruostuta lisää tätä. Sitten tää uusi laakeri, niin tää on vähän tiukempi laittaa tonne paikalleen. Niin käytännössä mä työnnän sen tohon huulille. Ja sit mä laitan täältä jo vähän alulle nämä 3 ruuvia. Ja pyörittelen niitä vuorotellen, niin saa vedettyä tän laakerin tohon akselin paikoille. Näin päin ja sitten pitää kädellä vähän vetää tuolta vetoakselia itteensä päin samalla kun sä etit sen oikean kohdan ja työnnät tuohon. Noin. Nyt se on niinku siinä hampailla. Mut niin kuin sanoin, niin se on vähän tiukka. Niin mä työnnän tätä laakeria tänne sisäänpäin, autoon päin ja sit mä pyöritän vähän näitä pultteja. Täytyy ottaa tää hylsy. Se on niin syvällä tuolla toi pultin kanta, ettei sormet yletä, niin, jotta sitä saa pyöritettyä nätisti. Ensimmäisen pultin sain tuohon alulle, niin sitten toinen.
Noin pikkasen sitä ja sitten vaihdetaan tähän toiseen taas. Laakeria. Sitten mä laitan sen kolmannen vasta ihan viimeisenä tuolta alhaalta. Ja nyt se on paikallaan tuolla. Ja pikkasen kun kädellä avitti täältä takaa, niin nyt se akseli työntyi tuolta omille hampaille tosi nätisti. Koko ajan pikkasen se haluaa tulla ulos. Ja kun me saadaan tää laakeri vaan kohdalleen, niin se painaa vastaan sitten. Sitten voikin laittaa tuon viimeisen kolmannen pultin. Sekin on nyt kolmas on paikallaan ja nyt mä kiristän ne kaikki tiukkaan. Sitten kirrataan vielä se viimeinen. Hyvä, ne on 3 kiinni siellä tiukkaa. Ja sitten lukitaan se akseli tällä meidän akselimuttarilla, johon passasi se 32 mm hylsy. Tässä vaiheessa pitää ottaa nämä teipit pois. Saa kiinniteltyä. Hienosti pyörii kevyesti paikalle, eli ei ole mitään mennyt rikki tai pilalle. No. Ja se tulee sieltä vielä aika paljon ulos. Eli semmoisen 1,1 senttiä tässä Teslassa. Tästä pikkasen jo kirrata. Hirveästi ei voi, koska tää laakeri rupeaa pyörimään niin kuin näette. Eli mun pitää niin kuin vääntää kädellä vastaan, kun tää mutteri vetää tota akselia tänne ulospäin. Niin käytännössä helpointa on tehdä loput sitten, kun se rengas on kiinni. Nää jarru levyn paikalleen. Ja tuolla on ruuvireikä. Mä oon tykännyt laittaa, kun mä näen täällä jäljen, missä se aikaisemminkin se 10 mm pultti on ollut, niin mä laitan siihen samaan kohtaan tän nyt. En tiedä, onko sillä mitään merkitystä. No. Mut siis voidaan huomata, että jarrulevynkin vaihtaminen yllättävän helppoa tässä autossa. Ei oo ku ihan 4 pulttia, niin saat jarrulevyn vaihtaa. Tietty rengas irti ensiksi. Tää on vaan tämmönen varmistuspultti. Ei tarvi hirveän tiukalle laittaa, ei se ollutkaan kovin tiukalla. Sitten se jarrusatula. Ja tässä nämä männät on vähän niinku aika tosi lähellä tuota jarrulevyä, jolla on vaikea saada paikalleen. Niin mä yleensä tommosilla pihdeillä puristan näitä jarrusatulan mäntiä sisään, jotta se on helpompi laittaa paikalleen toi. Ja nyt sen pitäisi aika nätisti nousta tähän. Näin. Siihen se meni oikein kivasti. Ja noi jarrulevyt tuolla heiluu. Eli se aikaisempi remppa, minkä mä olin tehnyt ja putsannut ja rasvannut, niin se edelleen toimiva. Ne pitää olla irtonaiset, niin sitten ne ei jää puristaa ja laahaamaan tähän levyyn kiinni.
Täällähän oli takana 2 pulttia, joissa oli tää Torxi, E-Torxi 18 milliä, mutta 15 millin hylsy, ihan perus, toimii siihen. Joku varmaan sanoi, että menee kantapilalle. Ei näytä siltä, että olisi mennyt tai menisi. Mä oon tämmönen puuhastelija vaan, niin älkää ottako vakavasti. Laitetaan tää jarruletkun 10 millinen pultti paikalleen. No, sen ei tarvitse kovin tiukkaa olla. No. Ja nyt on jarrupalletit satula paikallaan. Meillä on kaikki muu oikeastaan kiristetty paitsi toi akselimutteri. Laitetaan se tiukkaan sitten kun meillä on rengas paikallaan, niin se ei pyöri alta pois tää rengaslaake. Sormikireyteen ja vähän vielä. Ristiin kiristetään, niin ainakin vanne pysyy suorana. No. Toimii. No, nyt mä laskin vähän, niin sitten voit kirrata tätä, eikä rengas pyöri alta pois. Otetaan teleskooppia vähän vielä pidemmäksi ja vedetään oikein rajusti. No, se on siinä. Ja sitten nämä rengaspultit. Siinä oli vaihdettu nyt rengaslaakerit ja eturenkaaseen. Vähän päälle puoli tuntia näköjään, kun oli kaikki valmiina noista muiden renkaiden laakerien vaihtamisesta. Niin aika selkeä homma. Ei muuta kuin tekemään.